Jos on kohdannut tai epäilee kohdanneensa rikoksen, niin kaikista tärkeintä on, ettei jää yksin sen asian kanssa, vaan puhuu siitä jollekin ja hakee tarvittaessa sitä apua ja neuvoja tilanteeseen. Rikun chat- ja puhelinpalveluihin ollaan yhteydessä monissa sellaisissa kysymyksissä, mitkä sitten liittyy omaan tai oman läheisen rikosasiaan. Ne voi olla ihan sitä pohdintaa, että onko jossain asiassa syytä epäillä rikosta ja tulisiko rikosilmoitusta tehdä. Tai sitten ne voi olla erilaisia rikosprosessiin liittyviä kysymyksiä, kuten mitä tapahtuu seuraavaksi tai kuinka kauan rikosprosessi voi kestää. Paljon kysytään, että mitä tapahtuu poliisikuulemisessa tai käräjäoikeudessa, tarvitaanko oikeusavustajaa ja niin edelleen. Ja paljon me keskustellaan asiakkaiden kanssa myös siitä, että mistä voi sitten saada apua vaikkapa niiden rikoskokemuksen herättämien vaikeiden tunteiden käsittelyyn.